Severi Sillanpää, liiga jatkuu tänään keskiviikkona Turussa TPS-HPK-ottelulla. Minkälaista ottelua odotat? No, kovaa peliä tietysti, huippujoukkoja vastassa ja tulee varmasti tosi kova peli. Minkä takia TPS on tänä vuonna sun mielestä niin hyvä joukkue ollut? No ainakin kova YV ollut, että se on mulle itse vahvuus ainakin ollut. Ja, on kyllä niinku kovia pelimiehiä siinä joukkueessa ja en tiedä, ei tule muuta niin mieleen. Viime kerralla kun HPK siellä kävi, niin pisteitä ei matkaan tullut. Minkä takia silloin TPS oli parempi, mitä muusta ottelusta? No, tosi vähän on mitään muistikuvia enää siitä ottelusta, että tosi vaikea kommentoida. Millainen se Turun vähän isompi kaukalo on pelata? No, se on aina tietysti vähän erilainen. Noin muutamat paikat, missä on se isompi kaukalo, että enemmän tilaa ja vähän ehkä enemmän sitten aikaa ja sitten pitää yrittää käyttää se hyödyksi. Millä tavalla sitä omaa peliä pitää siihen muuttaa ja mukauttaa siihen isompaan kaukaloon? No en mä itse ainakaan mitenkään suuremmin muuta, että ihan samalla konseptilla kuin näissä muissakin kaukaloissa. Sun alkukausi on ollut aika hyvä, onko ollut itse tyytyväinen omaan peliin? No joo, ihan kohtuu tyytyväinen. Tai tietysti löytyy parantamista, mutta ihan hyvä peli ollut ja ihan ok. Te olette Turtiaisen Jaakon kanssa pelannut aika pitkään yhdessä, toinen laituri vähän vaihtunut nyt siinä Koiviston Juha. Turtiaisen kanssa ilmeisesti ihan hyvä kemia löytynyt. Joo, kyllä se on löytynyt ja se on hyvä että löytynyt joku tuttapari siihen, kenen kanssa päässyt pelaamaan. Että se on helpottaa aina, kun saa monta peliä pelata samassa, niin alkaa vähän tuntemaan toisen linjat ja ajatukset. Minkä takia teidän peli sopii yhteen? Varmaan aika samantyyppistä jatkoa pelataan, että ei mitään hirveitä erikoiskikkoa, että aika yksinkertaista ja kovaa vääntämistä. Hyvä, kiitoksia paljon. Kiitos.